Hei ihmiset, hei taas, tervetuloa ilmailemaan. Menemme vuoteen 1983, High Flyer-niminen peli, CTK Softwaren tekevä lentosimulaattoristrategiapeli, jolla on mulle henkilökohtaisesti suhteellisen paljon merkitystä, koska tämä peli oli silloin joskus aikoinaan yksi niistä ensimmäisistä, sanotaan, syvemmälle menevistä peleistä, mitä minä ikinä näin 64:lle. Tai varmaan millekään muullekaan koneelle. Strategiapeli, bisnespeli, lentokoneita sisältävä peli. Peli, jossa ei vaan pompittu ja räiskitty. Oli vaan tälle tekstiä. Ja tämä, kuulkaa, vetosi minuun aivan valtavasti. Ostin, kuulkaa, lentokoneen. Vanhan ylijäämä DC-3. Noin. Ja täälläpä ollaan nytten jollain tuntemattomalla kentällä vanhan DC-3, anteeksi, koneen kanssa. Ja lähdetäänpäs lentämään. Minne lennetään? Lennetään Pariisiin. Noin. Jaha. Noin. Oi voi. En saanut kauhean hyviä arvosanoja tällä lennolla, mutta mä taisin tehdä tuossa vähän sen rahaa. No, mikä ettei, lennetäänpä taas Pariisiin. Kaksikymmentä matkustajaa, viisi karkoa. No kyllä, siitä taas tuli rahaa. Näitte nyt tällaisen pienen esimerkin siitä, että minkälaista tämä peli on. Nyt minä paransin vähän sen palvelutasoani ja lennetäänpäs taas Pariisiin. No nyt minä sain paljon paremmat pisteet. Ja tuli muuten taas rahaa ihan hirveästi. Mennään Amsterdamiin. Nelkyt matkustajaa ja 5 unittia karkkaa. Sain ihan kehuja ja rahaa vaan tulee. Ei pystynyt lyhentämään. No. No. Onpas tämä haastavaa. Apua. Mitä tapahtui? Minnekähän minä lensin? Mitä tapahtui? Lensinkö minä sinne ilman lentokonetta? Taisin lentää. Aika hieno bugi. Joo, tämmöistä tämä on. Tässä nyt lennetään lentoja, mutta tässä pitäisi mun mielestäni olla sellainenkin tilanne, että jos mä en täysin pielessä olen, niin pelissä myös mennään ihan ajassa vähän eteenpäin. En kyllä näe nyt täältä, että mistä sen näkisi. Minä luulisin, että jos tämä nyt on se High Flyer, minkä minä muistelen tämän olevan. Koska aika kulkee eteenpäin ja poliittiset tilanteet muuttuvat. Jotkut paikat muuttuu houkuttelevammiksi, jotkut huonommiksi. Tulee parempia koneita käytettäväksi käyttöön. Kööpenhaminaan, lennetään Kööpenhaminaan. 50 matkustajaa ja 5 karkoa. Minnekäs seuraavaksi? Lennetään Ateenaan. DC-3:lla Ateena. 50 matkustajaa ja 50 karkoa. Mä luulen, että sen enempää siihen koneeseen ei sitten mahdukaan.
55. Se on ihan sama lentää tämmöistä lyhyttä pätkää, koska pidempäänkään ei ole sinänsä järkeä, mutta lennetään nyt silti Helsinkiin. Hei Helsinki! Sinne ei halunnut niin montaa tyyppiä, mutta Helsinki kuitenkin nyt yhteislento. Ja Helsinkiinhän silloinen sodan jälkeinen Aerohan lensi myös DC-3, sillä että tämä on tuttua meininkiä. Mut. Nyt tässä pelissä ei oikein tapahdu yhtään mitään. Voisiko jotain jännitystä saada? Kiitos. Pitkältä matkalta muuten näyttää tulevan vähemmän cashia kuin siis lyhyeltä matkalta kuin pitkältä. Mut hei. Parempaa ruokaa, joo. Voin ostaa DC-3, mulla on DC-3, en mä nyt. Joo, kyllä. Aikaa meni eteenpäin. No niin, ollaan vuodessa 49 ja kohta alkaisi tulla. Muutoksia. Olimme siis vuodessa 1948. Katsotaan, mitä käy, kun lennetään Berliiniin DC-3. No, olihan se lento aivan täynnä. 4500 uudestaan Berliiniin. No. En osaa. Berliinin lennolta tuli voittoa vain 200. Ja täältä tuli 800. Ja sieltä tuli vain se muutama satainen, eli Pariisin väliä pitäisi vaan sahata. Näin, täältä sitä hynää tulisi. Ja jos tätä jaksaisi hinkata tarpeeksi pitkään eteenpäin, niin uusia koneita, poliittinen tilanne muuttuu Euroopassa, kohteiden suosio vaihtuu, kun saa isompia koneita, niin voi lentää suurempia matkustajamääriä edullisesti, tehokkaasti, kauemmaksi ja voi tehdä hirvittävästi hynää. Mutta tällaisena tämä on kyllä nyt vähän siihen asti pärjääminen on hieman haastavampaa aivan selvästi. Nykypelaajan silmin minä voisin todeta, että pelin alku on vähän liian hidas. Koska mä voin kertoa, että mä oon hinkannut tätä joskus tosi paljon. Aivan mahdottoman paljon, mutta nyt minä voin todeta, että alan olla kypsä jo tällä hetkellä. No niin, olemme vuodessa 50, aivan mahtavaa. Voinko minä ostaa uusia lentokoneita? En. Enpä taida jaksaa pelata sitten tätä. Tämän enempää ei tämä nyt kuitenkaan mikään football manager ole. Mikä on vähän sääli, koska onhan tämä kuitenkin vekkulipeli. En enää voi sanoa, että olisi hyvä peli. Tai kovin monipuolinen peli. Mutta siihen muinaiseen aikaan, kun mä tämän näin, niin suurin osa peleistä oli kuitenkin semmoista kökköä rumaa arcade-peliä. Seassa jonkun verran muitakin hienompia. Mullahan ei siis ollut silloin omaa konetta vielä siihen aikaan. No tässä tämä
bisnespeli, strategiapeli, lentopeli, ilmailupeli, maailman historian tunteminen, se vaikutti erittäin syvästi. Ja peli kiinnosti jonkin aikaa. $200 voittoa Helsingin lennosta. Voi, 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 voi. No. Se oli kuulkaa semmonen peli ja Basicillä tehty tästä, kun nyt tsekkaatte, niin näette, että siihen on koodia syötetty ja paljon. Ei saanut stoppia nappamalla breikattu. Voi voi, semmoista se elämä oli vuoden 1983. Keltaista ja mustaa, eikä kauhean kiinnostavaa. Mutta jos te nyt tästä saitte vähän tyydytystä, niin ihan mukava. Katsotaan, löytyisikö seuraavasta pelivatkaimen jaksosta jotain vähän toiminnallisempaa, mielenkiintoisempaa tai edes nopeammin alkavaa. Tässä oli High Flyer, Seteka Software ja Commodore vuonna 1983. Varmasti yksi niistä Commodore 64:n alkupään ensimmäisistä bisnespeleistä. Onhan tämän tyyppisiä pelejä ollut myöhemminkin, mutta minä uskoisin, että tämä oli se ensimmäinen tai yksi ensimmäisestä. Joidenkin pelien genrejen kohdalla asiat ovat menneet paljon eteenpäin. Kiitoksia teille. Hei hei!